Termus ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Tänään olisi sitten arvosteluvuorossa Sony Xperia XZ. Ja spoilataan nyt heti sen verran, että mä oikeasti tykkään tästä puhelimesta aika paljon. Mutta katsotaan minkälainen se on. Tässä on XZ, Sonyn uusi lippulaiva. Sony ei todellakaan lähtenyt keksimään pyörää uudelleen XZ:n kanssa, vaikka Z:n eteen hyppäsikin X. Hyvin maltillisilla uudistuksilla mennään, mutta silti pidän tästä puhelimesta. Muotoilun puolesta annan kyllä täydet pisteet. Tämä on kaunis puhelin, ja mikä parasta, kun pitelet tätä puhelinta kädessäsi, ei tarvitse koko ajan pelätä, että naarmutat sitä. Tuskin puhelin älyttömiä määriä ruuhiomista kestää, puhutaan kuitenkin älypuhelimesta. Mutta kyllä metalli aina tuo tiettyä kestävyyden tuntua. Käyttöliittymä on tuttua Sonya. Aika pitkälti perus Android muutamilla Sonyn muokkauksilla. Käyttö on sujuvaa, enkä havainnut sen kummempia jumeja. Jos mitataan raakaa tehoa, niin XZ kyllä pikkusen häviää esimerkiksi OnePlus 3:lle, mutta ihan peruskäytössä sitä tehohäviöä ei huomaa. Eli puhelin toimii kyllä tosi sulavasti ja sovellukset ja muut pelaa kyllä, enkä mä oo oikeesti huomannut mitään jumeja, kun mä oon tätä puhelinta käytellyt. Sony jatkaa tuttua linjansa lippulaivansa vedenpitävyyden suhteen. Voit siis käyttää laitetta huoletta esimerkiksi sateessa tai huuhdella liat laitteesta hanan alla. Kunhan varmistat, että laitteen SIM kautta muistikorttipaikka on huolella suljettu ja ennen latausta latausliitäntä on kunnolla kuiva. Sormenjälkilukija sijaitsee virtanamiskassa laitteen kyljessä. Omasta mielestä sijoittelu on hyvä. Ainakin jos puhelin on pöydällä, se päihittää sijainnissaan puhelimen takakannassa sijaitsevat lukijat. Lukija on myös tarkka, ja ainakin omassa käytössä se on toiminut todella hyvin. Puhelimen kamera puolestaan oma videonsa tällä kanavalla, käy sekin vilkaisemassa. Mutta sanotaan sen verran, että still-kuvapuolella tulos on hyvä, videopuolella todella hyvä. Puhelin tukee myös pikalatausta, mutta Sony ei toimita puhelimen mukana pikalaturia, mistä kyllä tulee aika iso miinus. Se pitäisi ehdottomasti olla myyntipakkauksessa mukana. Puhelimessa on myös niin sanottu älykäs lataustoiminto. Eli jos sä pidät puhelinta aina laturissa yön yli, niin se lataa ensin akun 90% täyteen ja sitten se viimeinen 10% just ennen herätystä. Tämän pitäisi Sonyn mukaan parantaa akun käyttöikää huomattavasti. Kenelle tämä puhelin sitten oikein on? Sony on onnistunut luomaan jälleen kerran tasapainoisen kokonaisuuden, jota on miellyttävä käyttää. Jos tällä hetkellä omistat esimerkiksi Z3 ja olet ajatellut päivittää uudempaan Sonyin, suosittelen. Z5 omistajan ei välttämättä kannata päivittää. Samoin, jos arvostat puhelimessa vedenkestävyyttä ja hyviä videokuvausominaisuuksia, voin suositella tätä puhelinta. Kiitos kun katsoit videon. Kävit ihan katsomassa muutkin XZ:ää koskevat videot tältä kanavalta. Sitten ensi viikolla on tulossa OnePlus 3 versus Xperia XZ. Niin nyt olisi oikein hyvä aika käydä painamassa tilannappia. Myös yläpeukkua arvostetaan. Sitä saa tökkiä siellä menemään. Niin ei muuta, kun nähdään seuraavien videoiden merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.